Tervetuloa jälleen Vivas TV:n pariin. Tälläkin kertaa perehdymme internetin kohuvideoihin ja niiden mysteereihin. Tämä on Fake. Later on, LeBron James is here, and we'll have this, something like that. Let's just run through it. Yeah. Okay. No, I think it's sold out, actually. Let me just start like that. Whoa! Are you guys rolling on this? Yeah. That's a 90-footer. Oh, that is amazing. Oh my! Tänään näytämme teille kuinka heitellä kuin LeBron James. Heiton helppoudesta huolimatta video on huijannut jo miljoonia ihmisiä. Näin helppoa se on. Mutta miten siinä oikeasti kävi? Katsotaan! Ankaran aivoriihen jälkeen siirryimme liikuntasaliin kuvaamaan materiaaleja. Heitoissa tärkeintä oli se, että pallo katoaa kuvasta, jolloin sen liittäminen toiseen kuvaan olisi saumatonta. Kun heitot oli kuvattu, ryhmä ammattikoripalloilijoita heitti oikeat sisäänheitot noin puolen tunnin heittelyn tuloksena. Alkuperäisestä heittomateriaalista rajasimme vasemman puolen pois ja sisäänheittokuvasta poistimme oikean puolen. Yhdistettyämme puolet video näytti jotakuinkin tältä. Rajasimme syötettävät pallot tulemaan vasemman puolen kuvan päältä ja animoimme pallojen lentoradan kuvan ylälaidasta koriin. Pallojen pompimisäänet tuottivat jonkin verran hankaluuksia, mutta pienellä räätälöinnillä ja eri ääniraitojen yhdistelyllä saimme kasaan toimivan kokonaisuuden. Näin taas opimme, ettei pidä uskoa kaikkea mitä näkee. Minä olen Jere Hyvönen ja tämä oli Fake.